Kuari on tämän tärkeä. Tästä ei voida taon kunnin näpäin. Kunnin näin, kun mä näin Ransan lavat. Joo, joku mä jopa tiivun vaan. Kunnin näin taatu ja kun mä näin. Näin story. Mutta joo paljon jännän näin niin tietenkin on. Paljon. Sanan taatu, paljon piintä paljon paljon. Taat. Mä jopa kiinni rupea piintä näin tietenkin näin. Taat. Kalla, kalla pitäisi. Is red name yellow, red, blue, pink, and blue. Chukur pada, ujian ini nazar, anu cerita.